Moi, mä oon Siltti. Mä oon Happy. Ja tänään me pelataan jotain Run. Niin. Ja siis sori jos kuuluu vähän hälinää. Me ollaan siis ulkona. Kato kun Siltin faja on Kuumees. niin ja korona. Joo. Ja tänään kisataan. No, sanoinko mä sen jo? Tänään kisataan tästä pelistä. Ja joo, se kumpi pääsee pitemmälle voittaa, mut nyt me ei enää näristellä niin paljon. Oi. Ja mä aloitan. Yksi tuolla sanoo, tässä on Siltti. Ja asemassa ihmisen Ja sori, että mä en voi nyt puhua, kun mun pitää keskittyä tähän peliin. tulee niin voittaa. Tää on kiva peli, mutta te ette varmaan halua, että me ei puhuta mitään, niin siksi Happy saa puhua. Ja Happy on teille uusi tuppa. Ja Ei. Se on mun yksi parasta. Nyt alkaa tulla. Sori, että ollaan ollut tauolla, mutta siis meidän videoiden lähettäjä on tässä. Ja silleen, ja se on vuoro. Ja nytten on Happyn vuoro. Mä oon nyt Happyn suu. Ei saa häiritä. Siis me yritettiin juttuja, niin sit siihen tuli sellainen, että teidän ääni ei kuulu, mutta nyt me saatiin selvitettyä se, että joo, esimerkiksi meidän nyt ääni kuuluu. Mut joo, Happy kuole, Happy Halloween. Se on läppää tuolla Happy Halloween, tosi Happy. Niin sitten mä sanon aina, että Happy Halloween. Kuole Happy. No jos sun oikeutus voittaa mut. No siis mä taisin sanoa. Pistetään vaikka tasapuolikohtaisesti. Mä oon Okei. Kumpi voitti? Voidaan sit tarkistaa ja voidaan pistää tähän alas. Mut joo, moikka!